ilmeet, eleet, ne on koodeja. Kyllä minä huomasin tuossa, kun joku tyttö hymyili jollekin pojalle näin. Niin poika tajus heti koodia, meni ihan jäihin. Oli ihan sokissa. Hän liikkui kuin astmakohtauksessa, ei päässyt eteen eikä taakse. Tänään on kutsu sinulle aitouteen, todelliseen viisauteen, sellaiseen sydämen lämpöön, joka vaikuttaa ympärillä. Se on sitä valoa, mikä meidän elämästä loistaa. On sellainen kutsu, joka kutsuu sut todellisiin elämän tarpeisiin. Jumala ei aina anna meille, mitä me halutaan, mutta antaa aina, mitä me tarvitaan. On kutsu sellaiseen itsetuntoon ja minäkuvaan. Mä en viiti sanoa, mistä tapahtumasta tämä on, mutta voin sanoa, että tämä on hengellinen tapahtuma. Ja mä näin siellä nuoria, ja kuuntelepa mitä mä laitoin kännykkään ylös vaan näistä nuorista. Mä näin siinä nuoria ympärilläni, mä laitoin ne vaan määrätyssä muodossa, älä jää siihen muotoon kiinni, mutta mä kirjoitin itselleni näin. Voi miten kaunis, mutta keinotekoinen. Voi miten tietäväinen, mutta tyhjä. Voi miten kova, mutta kyyninen. Voi miten kylmä, mutta kyltymätön. Voi miten ylpeä, mutta arka. Voi miten muodikas, mutta halpa. Tuli vaan ihan niin kuin Pyhä Henki puhu ihmisistä, jotka ei ollut aitoja. Ei tajunnut sitä, että on ainutlaatuinen. Todella harvinainen. Ajan keskellä, jossa jokainen päivä on ainutlaatuinen. Me astutaan askel eteenpäin, niin jos me astutaan ikuisuuteen, niin sä oot joko ikuisesti onnellinen tai ikuisesti onneton. Sä oot ikuisesti Jumalan tykönä tai ikuisesti erossa Jumalasta. Koodit pitää olla kohdallaan. Sana Suomelle. Aika painava sana, ja mä en tiedä, onko tämä nuorille sopiva, mutta haluan lukea sen. Jos sua auttaa tämä asia yhtään, niin sain tämän ikään kuin unimaailmaan. Ja vaikka sanotaan, että vanhat miehet unia uneksuvat, niin mä en niin vanha kumminkaan ole. Mä sain semmoisen tosi elävän unen. Jos joskus olet nähnyt sellaisia eläviä unia, jotka on todentuntuisia, niin aikoinaan kun mä pääsin vankilasta vapaaksi, niin oli ollut jo vuosia vapaana, niin mä näin joskus unta, että mä oon vankilassa. Mä näin, että mulla on monta vuotta ja näin ne kaikki ahdistavat tilanteet, kaikki sen päivärytmin, kaikki ne kellonsoitot, kaikki ne paljunkaadot, kaikki ne systeemit siellä. Niiden tilanteiden keskellä, kun heräsi aamulla kotoa, niin vähän oli hyvät fiilikset. Tämä uni oli vähän samanlainen, mutta tämä kertoo tulevaisuudesta ja tämä on profetaalinen uni. Ja mä haluan sanoa nuoret, että miksi mä puhun tästä koodeista, johtuu siitä, että on tulossa sellainen aalto, joka vetää jalat alta. Meillä helluntaissa niin käydään tuo teidän seurakuntakoulu on nimeltään 15 ja se käydään meidän osastossa käydään tuolla Espanjassa hyvin vaatimattomissa oloissa. Aurinkorannikolla ollaan siinä vähän ja siitä johtuu tämä mun rusketus. Niissä tilanteissa niin joskus kun mentiin rannalle, mä muistan ikäni sen, että suunnilleen tämä matka, kun te olette tuossa etupenkeissä, jotkut meidän nuorista rupesi huutaa apua. Mä ajattelin, mitä ne pelleilee ja huutaa apua. Meri oli lähes tyyni. 1-2 mä näin vaan, että vaikka ne ui, ne liikkuu koko ajan taaksepäin, eli merelle. Siinä oli niin kova pohjavirta, joka vei niitä merta kohde. Ja mä haluan sanoa, että on tulossa sellainen aalto, joka on perkeleellinen. Siinä on sellainen pohjavirta, joka haluaisi hukuttaa niin monta kuin pystyy. Ja sitä vastaan ei auta mikään teologia, eikä auta sukuperintö. Ei auta se, että mihin kirkkoon kuulutaan. Ei auta mikään ulkokohtainen, pitää olla sydämen usko. Pitää olla sisäinen näky, pitää olla verellä pesty. Ja mä luen tämän nyt sulle ihan täältä niin kuin se on kirjoitettu. Tämä on 22.2.09 sunnuntai-aamu, heräsin 6.30. Tuli voimakas sanoma sydämelle. Seuraava aalto, joka on tulossa, on voimakas. Ja se tulee koskettamaan ihan tavallisia perheitä ja koteja. Niin kuin huumeaalto se pyyhkäisee pois unelmat ja haaveet. Se tulee ottamaan otteeseensa kokonaisvaltaisesti. Se muuttaa persoonallisuuden, kovuus, kylmyys, millään ei ole mitään väliä, mentaliteetti lisääntyy. Perheen jäsenet ei enää tunne toisiaan tai tunnista toisiaan. Se tuo mukanaan väkivallan, joka kylmyydessään ja kovuudessaan ei tunne mitään rajoja. Sen ainekset ovat jo olemassa. Se, mikä pidättää, poistuu. Se on turva, suojatekijä, poistetaan. Arvot ja asenteet, jotka suojaavat ihmistä. Mikä koskettaa, hengellinen arvomaailma, joka nousee Jumalan sanasta suojaavana, se hylätään.
Se on voimakas, ateistinen, antisemitistinen, androkyyninen, pessimismin ja pettymysten aalto, joka ei osaa eikä ota vastaan, ei osaa lukea viestiä oikein, eikä ota viestiä vastaan Jumalan maailmasta. Se tulee koskettamaan ihan tavallisia perheitä. Heidät saadaan näkemään vain tietyssä näkökulmassa. Se on kapea-alainen, suppea kuin putkinäkö, koska informaatio on rakennettu siten. Joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Joka tutkii Herran lakia päivät ja yöt, menestyy. Tiedätkö, hän on kuin puu, istutettu vesiojan tykönä. Näin ei jumalattomat. Heitä alkaa ajaa kylmä, kova, tunteeton tuuli kuin kuorta. Tämän maailman tuulet nousevat tyhjästä ja pimeästä ja palaavat tyhjään ja pimeään. Mutta Herra herättää hengen. On selkeä tarve sellaisille ihmisille, jotka on koodattu Jumalaan, niin kuin Joosef, Daniel, Esteri, Simson. Simsonkin, joka sokeena, kaiken menettäneenä, tekee vielä tehtävänsä kaikkien sirkushuvien keskellä. Tarvitaan miehiä ja naisia, jotka ovat peliälyllä varustettuja, osaavat tehdä profetaalisia siirtoja, tuntevat ajan ja pelin hengen. Ja kuuntelepa tämä aalto, mikä tämä on. Psalmi 7 ja 15. Vihollinen on kuin tuskassa tuottaakseen turmiota. Hän on raskaana pahuudesta ja synnyttää valhetta. Tämä tuleva aalto, joka tulee, on semmoinen valheen kaikella voimalla. Kuka muistaa, mikä on sielunvihollisen yksi nimistä? Valheen isä. Ja tämä valheen aalto on sellainen, että siihen ei auta mitkään oppiarvot eikä mitkään diplomit. Sitä vastaan ei toimi mikään muu kuin totuus ja totuudellisuus. Sanotaan, että vaihtavat totuuden, joka on vapauttava voima valheeseen. Ihmiskunnassa on semmoinen vaihe. Vaihdetaan totuus, joka olisi vapauttava voima valheeseen. Jumala tahtoo totuutta salatuimpaan saakka. Jos jollakin on kynä, niin laita Johannes 1 ja 17. Hän tuli eläkseen totuudellisesti, toimijakseen totuudellisesti, tuomitakseen totuudellisesti. Viimeinen taistelu tulee olemaan valhetta vastaan. Miksi mä otin tämän, niin koko mun nuoruus meni siihen, että mä liikuin valheen alueella. Mä otin omaan elämäni sellaisia asioita, joista mä en ymmärtänyt. Silloin 15-vuotiaana, sitä ennen oli elämässä ollut sellaisia pieniä kokeiluja erilaisten asioiden suhteen, röökiä, pisset ja viinit ja tällaiset. Ajattelin, että pitää olla nuori. Jos sä tuutko nuori tyttö siitä vaaleetukkainen, tuu käymään tässä edes, tuu vaan. No, tuu tuohon passon päälle. Mä muistan, tai tuu ihan ylös asti, kun sä tulit noin hyvin. Mikä sun nimi on? Lotta. Minkä ikäinen sä oot? 10. No just, mä arvasin. Lotta Mäki on nyt 10, me ollaan samaa ikäisiä. Mä muistan, kun mä olin 10-ikäinen poika, pieni hörökorvainen poika, jolla ei ollut tällaisia lihaksia, Lotta, niin kuin nykyään. Mulla ei ollut oikeastaan mitään millä spennailla, se tarkoittaa pullistella. Ja yksi päivä koulussa, mun elämässä kävi semmoinen vaihe, mä toivon, että pojat, jos teille käy semmoinen vaihe, niin ette säikähdä, se on aika luonnollista. Mä huomasin, miten nättejä nuo tytöt on. Ja mä huomasin kuule maantiedon tunnilla, että Lotta, wow, vähänkö siisti. Ja mä yritin vinkata Lotalle silmään ja Lotta sanoi kaverille, että mikähän vika tuolla Markullakin on silmässä. Ja niissä tilanteissa en pystynyt oikein kommunikoimaan silleen sujuvasti, niin kuin voisi ajatella, että mennään ja sanotaan, että hei baby, voitko olla? Niin kuin mun poika sai tekstiviesti ekaluokalla tytöltä, että voitko olla? Se kysyi multa, että mitä tehdään. Mä ajattelin, laita vaan, että voin olla. Mä kysyin 2 viikon päästä, no miten seurustelu sujuu? Sanoin, että enkä mä juttele sen kanssa. Et voi olla ja jutella on 2 ihan eri asiaa. Mutta niissä tilanteissa mä olin ihastunut Lottaan ja mä olin vähän päälle 10-ikäinen. Ja kun mä lähestyin Lottaan ja halusin sanoa vaikka jotakin kaunista, että Lotta, sulla on kauniit silmät, niin mulla oli olo kuin astmakohtauksia. Mä sain sanottua, Lotta, sulla on silmät. Ja oli semmoinen ihan pönttöolo. Ja niissä tilanteissa mä ajattelin, että mä oon kovempi jätkä. Mä otin jotakin ulkonaista. Ja muistakaa nyt tää pointti, vaan mä otan vaan ihan nopeasti teille esimerkiksi. Hengellinen ihminen, uskovainen ihminen, sen elämä lähtee sisältä ulospäin, eli elämä lähtee sydämestä. Maailmassa taas elämä tulee ulkoa sisäänpäin. Ja mä niissä tilanteissa otin röökin, en sen takia, että se olisi ollut järkevää, että tämä on hyvä sijoitus, ei me rahat savuna ilmaa. Tai jotenkin muuten järkevää, että katsonut röökitopasta 4000 erilaista ainetta, 50 aiheuttaa syöpää, tosi siisti juttu, mäkin haluaisin keuhkosyövä. Ei ollut mitään tällaisia kuvioita, vaan mä ajattelin olevani aikuisempi.
Ja mä olin tän näköinen. Mutta mä kuvittelin, että hello baby, hyppää polkupyöräni tarakalle. Ajetaan Pielisjärven rantaan kattelee kuuta ja syömään sisuja. Mä luulin olevani aikuisempi, mutta läksin etsimään itteeni täältä ulkopuolelta. Ja tää oli vaan ihan pieni kuva, mutta Lotta esitti niin hyvin, että annetaan Lotalle oikein raikulat apua.